Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö on hyväksytty. Laukala aloittaa pelin numero 5 Bohottiin. 4 Isosalon kiirahaparoiden matkaan. Laukala 3 Alman Into. 2 Eliitten johtaa, kun mennään ensimmäiseen kaarteeseen. Sen takaa vaihtaa toiselle. Numero 1 Onnelan Viisari. Sitten 20 metriä väliä. 4 Isosalon kiira tulee kolmantena. Kaarteessa laukkaa 11 Perusliksa. Laukala 8 Touko Kevätön. Ensimmäiselle takasuoralle toista rataa ilman vetoapua, 3 Alman Intoa, kun Onnelan Viisari painui karteessa kärkeen. 2 Eliitten jatkaa sijalla 2 ja sitten saadaan ensimmäinen väliaika, joka on 35-0. Ja hiljalleen nippu tiivistyy myös takamatkan. Kovat ovat päässeet jo aika lähelle kärkeä. Siellä sisällä kolmantena jatkaa numero 3 Alman Into, toisella ilman vetoapua 7 Masun Vilke. 9 Väikki toisessa ulkona ja 13 Viksus päässyt hienosti kolmanteen ulos huolimatta 60 metrin takamatkasta. Sen takana on 15 Likser, joka myös matkaan pitkältä pakilta. Ja 14 Tarun Lento on viidennessä ulkona, nousee nyt kolmannelle, samoin tekee kolmannesta ulkoa 13 Viksus, laukalla 10 Ypä ja Kulkuri, takaa reissuun myös 12 Turelius. Numero 10 Ypä ja Kulkuri hylättää liikojen laukkojen takia. 1000 metriä täyteen numero 1 Onnelan Viisari johtaessa 34-5, 13 Viksus nyt johtava rinnalla. Keulahevosen takana on 2 Eliitten, 14 Tarun Lento tulee kolmatta rataa ilman vetoapua, 12 Turelius tuikkaa toiseen ulos. Kolmannessa ulkona 7 Masun Vilke, takana on 9 Väikki, kolmatta rataa 15 Likser parantelee asemiaan. Sitten sisällä 4 Isosalon kiira, toisella 11 Perus Liksarakoa numeroon 8 Touko Kevätön. 6 Sepori seuraavana, sitten 5 Bohotti ja nyt kohti viimeistä takasuoraa. 1 Onnelan Viisari, Kari Venäläinen kärjessä. Tuntumassaan 13 Viksus, kolmatta rataa 14 Tarun Lento ja lähinnä johtavaa sisällä 2 Eliitten. Lähi-Tapiola Satakunta ajossa kolmas puolikas aikaan 26-5. Viimeinen 500 metriä käynnistyy, 12 Turelius on toisessa ulkona ja kärkiviisikko on tehnyt ratkaisevan tuntuisen eron muihin. Ja nyt 13 Viksus hankkii yli otteen numerosta 1 Onnelan Viisari. Viksus kärkeen, 12 Turelius nousee kakkoseksi, kolmantena 14 Tarun Lento, mutta kun matkaa maaliin 250 metriä, näyttää kilpailu kahden kaupalta. 13 Viksus johtaa, 2 mittaa rakoa, 12 Turelius on toisena ja pyrkii ohitusyritykseen, mutta Viksuksella on yliote ja Viksus on lopulta karkaa muilta, johtaa samassa 20 metrillä. Turelius on toisena, mutta tässä nähdään ylivoimaa, Janne Soronen. Katja Melkko, Viksus! Viimeinen 500 metriä, 29,5.